Hei Isakki. Hei. Tervetuloa Intoon. Kiitoksia. Missä olet ollut nyt ennen tätä Intopestiä viimeksi töissä? Elikkä nyt olisi syksyä tullut 10 vuotta Wärtsilän uraa. Ja mitä siellä toimii? Siellä on toiminut viimeiset 3 vuotta Energy Solutionilla voimalaitosprojektien toimituksessa mukana. Tittelillä Chief Project Engineer Mechanical ja vastannut sitten voimalaitosprojektien mekaanisen puolen toteutuksesta, budjetoinnista ja aikatauluttamisesta. Okei, nyt sitten aavistuksen erilaiseen miljööhön. Mikä sinua kiinnosti tässä Intopestissä? No otettiin yhteyttä tällaisesta avoimesta paikasta ja siinä ehdottomasti kiinnosti tämä Seinäjoen alueen teollisuuden kehittäminen. Ja kuitenkin 10 vuotta olisi tullut Wärtsilän uraa taakse. Tällainen uusi mahdollisuus laittoi pyörä pyörimään ja kiinnostumaan tästä. Tehtävän kuvaus oli mielenkiintoinen. Sulla on nyt tämmöinen vankka 2 päivän kokemus, niin kyllä. Sulla on varmaan jo valtava käsitys, että mitä tämä uusi toinen kuva tulee pitämään sisällä. Joo, no itse asiassa on pieni pintaraapaus, tähän on kumminkin saatu tehtyä ja tai paljon sitten tässä Seinäjoen alueen teollisuusyritysten digitalisaatio ja automaation kehittämiseen ja muutenkin näiden teollisuusyritysten kehittämiseen. Tuun toimimaan paljon sitten yritysten kanssa yhteistyössä ja kontakteissa. No, mikä on se suurin odotus tässä vaiheessa? No ehdottomasti se sitten, että pääsee palvelemaan näitä yrityksiä ja olemaan niiden kanssa yhteistyössä ja auttamaan heitä ja niiden tarpeiden kuunteleminen ja auttaminen. No niin, pankaapa miehen kasvot mieleen. Tulette hänet tuntemaan tässä lähikuukausina ja vuosina. Tervetuloa. Kiitoksia oikein paljon.